Tapahtuma Fillarilavalla jatkuu pitkän matkan pyöräilyn harrastaminen Suomessa ja ulkomailla. Keissinä Transcontinental Race Lontoosta Istanbuliin kelloa vastaan ja Mäkipään Mikko täällä. Tervetuloa kaikki kuuntelemaan. Olepa hyvä. Joo, kiitoksia. Eli tulin puhumaan pitkän matkan pyöräilyn harrastamisesta. Olen 10 vuotta pyöräillyt, siitä noin 7 vuotta harrastanut pitkän matkan pyöräilyä. Yritän saada aikaan semmoisen paketin, että mitä kaikkea olisin halunnut kuulla lajista oikeana harrastuksena ennen kuin sitä aloitin. Osallistuin siis viime kesänä Transcontinental Raceen Lontoosta Istanbuliin. Mua haastateltiin Hesarissa ennen ja jälkeen tätä tapahtumaa. Ensimmäinen artikkeli, ensimmäinen kysymys. Miksi ihminen haluaa rääkätä noin itseään, Mikko Mäkipää? No, hyvä. Sitten reissu on ohi. Ensimmäinen kysymys. Olet sentään vielä hengissä? Joo, kiva. Selvisin tästä masokistien kesäleiristä ilman henkilövahinkoja. Eli lajin imagolla ei ehkä ole ihan paras mahdollinen maine. Eli mitä sitten pitkän matkan pyöräily on? Kerron ensin siitä, mistä tarkalleen on kyse. Eli se olennaisesti tapahtuu polkupyörällä, kyllä. Käytännössä mikä tahansa ihmisvoimalla kulkeva 2-3 pyöräinen kulkuneuvo lasketaan tässä kohtaa polkupyöräksi ja käytetään siis sellaisia välineitä. Kello käy koko tapahtuman ajan. Tässä on se iso ero verrattuna perinteisiin kuntotapahtumiin. Eli siinä missä esimerkiksi Lapin maratonpyöräily ajetaan kyllä pitkään, mutta siinä nukutaan välillä ja kello pysähtyy siksi aikaa. Rynkkevy ajetaan pitkiä matkoja, mutta se ei ole non-stoppi alusta loppuun, lähdöstä maaliin. Tapahtumassa on säännöt, kyllä. Missä tahansa lajissa sinänsä on säännöt. Tapahtumakohtaisia eroja on kyllä paljon. Jalkapallossa on säännöt, sählyssä on säännöt, myös pitkän matkan pyöräilyssä on säännöt. Kilpaillaanko muita vastaan? Ei. Ei ole kilpailua toisia vastaan, vaan itse matka on se haaste. Huolto sallittu? Ei. Tässä on joihinkin pitkän matkan pyöräilyn tapahtumiin verrattuna se suuri ero. Eli siinä missä esimerkiksi Race Across America ajetaan kyllä 5500 kilometriä, mutta siinä käytännössä huoltoauto ajaa perässä, eli näissä pitkän matkan pyöräilyissä, mistä itse olen kiinnostunut ja mitä harrastan, niin erillinen huoltoauto ei ole sallittu. Eli tällaisesta pitkän matkan pyöräilystä on kysymys. Yleisesti maailmalla suurin juttu on niin sanottu randonneur-pyöräily. Randonneur tarkoittaa kuljeskelijaa ja brevetti on tämä yksittäinen tapahtuma, eli niin sanottuja randonneur-brevettejä. Brevettien klassikkomatka on Paris-Brest-Paris, 1200 kilometrin ajo, josta kaikki alkoi vuonna 1891, ja sama organisaatio edelleen hyväksyy virallisen kalenterin näistä brevettipyöräilyistä. Ja hienoa siinä, että on yksittäinen instituutio, joka tämän päättää, on se, että ympäri maailmaa nämä tapahtumat on samanlaisia. Eli on sitten matkakertomus Uzbekistanista tai Oulusta, niin siinä on suunnilleen sama sisältö. Eli tämä kyseinen instituutio määrää tai on päättänyt nämä säännöt, mitä käytännössä tapahtumissa noudatetaan. Eli kello käy koko ajan. Ajat on seuraavan näköisiä näillä perusbreveteillä. 200 kilometriä aikaa 13,5 tuntia, 320 tuntia, 1000 kilometriä 75 tuntia, 1290 tuntia ja sitten siitä ylöspäin pidempiäkin on, niin niissä on vähän vaihtelevia, mutta suunnilleen samassa skaalassa mennään. Eli alussa on 15 kilometriä tunnissa keskinopeus ja siitä sitten jatketaan vähän pidempiin. Jos tätä vertaa esimerkiksi Tour de Helsinkiin, niin siinä miniminopeus on 20 kilometriä tunnissa, eli siinä mielessä on helpompaa, kevyempää pyöräilyn osalta, mutta haasteet on vähän erilaisia. Matkan etenemistä breveteillä seurataan brevettikortilla. Siinä on nämä sallitut huoltopisteet ja sitten nämä viralliset pisteet, missä kaikkien täytyy käydä merkittynä, mihin aikaan mennessä sinne pitää saapua. Sinne kerätään puumerkki, kellonaika, milloin siellä on käyty. Suomessa usein huoltoasemia, kahviloita, niin edelleen, missä sitten käydään keräämässä leimat korttiin ja osoitetaan, että matka on ajettu. Sen lisäksi
Oikeastaan ainoa sääntö, mikä hommassa on se, että ajaessa pimeällä pitää käyttää valoja ja heijastinliiviä. Eli mitä näitä eroja sitten varsinaisesti oli näihin perinteisiin kuntopyöräilytapahtumiin vastaaviin, niin yksi iso ero on se, että ajorytmitys on täysin itsestä kiinni. Eli muissa nyt saa ajaa 500 kilsaa kerralla ja nukkua sitten, taikka ajaa 200 kilsaa ja pitää vähän pienemmän tauon ja ajaa taas 200 kilsaa ja pitää vähän pienemmän tauon ja jatkaa sitten taas. Se on iso ero verrattuna perinteisiin pitkiinkin kuntopyöräilytapahtumiin. Ja toinen semmoinen, mistä itse pidän, on se, että siellä on tosi rento meno. Eli se on hauskaa puuhaa. Siellä on rento meno ja kun siellä käytännössä olette paikalla, niin ette varmasti näe ketään ajamassa niitä hampaatilvessä. Tour de Helsingissä vastaavassa, niin saattaa olla semmoisia, jotka koittaa täysiä ja niin edelleen, mutta breveteillä homma on pääsääntöisesti hyvin rentoa. Eli katsotaan, ketä sinne breveteille sitten oikein osallistuu. Kuten sanoin, niin sinne voi osallistua millä vaan polkupyörällä. Siinä on soutu nojapyörä, fiksi, tandemi, 1920-luvun retropyörä, nojapyörä tandemi, kinneri. Eli kaikki käy. Periaatteessa enemmistö, noin 90% perinteisesti ajaa maantiepyörällä, mutta kaikenlaista muutakin kalustoa siellä näkyy. Osallistujien keski-ikä vaihtelee maittain toki, mutta keskimäärin noin 50 vuotta. Naisia osallistujista 10-20%. Ja mä käyn nyt esimerkkein tämmöiset 4 karikatyyriä, mitä nämä osallistujat yleensä on. Ensimmäinen esimerkki olisi, sanotaan vaikka Wetternin kiertäjä. Kuntotapahtumien suurkuluttaja, osallistuu myös breveteille. Yleensä matkassa aika kevyellä kalustolla, nukkuu pitkät yöt, ajaa täysillä päivät. Toinen ryhmä, niin sanotut elämäntapapyöräilijät, ajaa jollain just tämmöisellä ehkä retrokalustolla, erikoispyörillä, nähdään yleensä laumoissa, käyttävät aikaan riippumatta matkasta ja sallitusta ajasta niin aina vähintään sen maksimin ajan, eivät harmistu yhtään, vaikka se aika ei tällä kertaa täyttyisikään ja tulee myöhässä maaliin ihan vain ajamassa, koska se on kivaa. Kolmas ryhmä, pariskunnat, kaveriporukat, vähän vaihtelua omiin perinteisiin lenkkimaastoihin, käy ajamassa ulkomailla brevettejä, tekosyy lomamatkalle ja niin edelleen. Yksi ihan tavallinen syy niin kuntopyörätapahtumissa kuin sitten breveteilläkin pitkän matkan pyöräilyssä lähteä mukaan. Sitten on neljäs viimeinen tämmöinen erityisryhmä on niin sanotut itsensä kanssa kilpailijat. Eli ensin pyrkii omaan ennätykseen, sitten oman ennätyksen rikkomiseen ja ehkä ajaa sen muuten vaan täysillä. Todennäköisesti hyvin kevyesti liikenteessä, majoitusratkaisu matkan aikana, jotkut nukkuu hotelleissa, jotkut virallisilla taukopaikoilla, saa valita itse taas kerran mitä tekee. Majoitusratkaisu yleensä näyttää ehkä tältä, tai tältä, tai tollaselta Parisissa keskellä päivää, tai täältä myöskin Pariisista saliin nukkumaan pyöräilyvaatteet päällä ja sitten kun silmät aukeaa, niin takaisin pyörän päälle. Sitten Suomesta lisää, eli tänä vuonna tulossa muun muassa tällaisia tapahtumia. Tämä perus brevettisarja 200, 300, 400, 600 ja tonni keväällä syksyllä. Lisää voitte lukea, en käy yksityiskohtia säännöistä ja muista läpi tässä tuolta randoneurs.fi-sivulta. Fletche tuossa toukokuun lopulla 3-5 hengen ryhmissä ajettava kokoontumisajo. 24 tuntia aikaa, ryhmät lähtee mistä haluaa ja päätyy lopulta Tampereelle. Tampereella hotelli Roosendaaliin. Sitten on ollut tämmöinen sisäänheittotapahtuma Tour de Helsinki-reitti yöllä. Jos ei ole aikaisemmin harrastanut yöpyöräilyä, niin siellä monille tutulla reitillä voi tulla ajamaan sitten tämän Tour de Helsinki-reitin yöllä. Helppo tulla mukaan verrattuna siihen, että lähtisi yksinään ajamaan johonkin yön siimekseen. Sitten talvipäivän seisaus oli viime vuonna ekaa kertaa, tänä vuonna toista kertaa. Eli tämmöinen Fletchen tapainen kokoontumisajo, jossa liikkeelle saa lähteä silloin, kun aurinko laskee. Ja Tampereella Varallan urheiluopistolla viimeksi niin pitää olla perillä ennen kuin aurinko nousee. Muuten täysin vapaa tapahtuma. Sitten siirrytään vähän erilaiseen pitkän matkan pyöräilyyn. Kuten sanoin, olin tuossa
Transcontinental Racessa viime vuonna. Se oli silloin ensimmäistä kertaa järjestetty. Osallistujia oli 30 kappaletta. Reitti kulki Lontoosta Istanbuliin. Vain 2 pistettä oli määrätty. Muurte Gerardsberger Belgiassa ja Italiassa Passo di Stelvio. Minimimatka 3200 kilometriä, kaikki ajaa yksin, kaikki erikseen järjestetty apu on kielletty, eli saat käyttää kaikkea mitä tiellä on kaikkien saatavissa, hotelleja, ravintoloita, kahviloita, pyöräkorjaamoita niin edelleen, mutta et saa esimerkiksi pyytää kaveria tekemään sulle parempaa reittiä kesken kaiken, kun oot osunut moottoritielle, et saa lähettää etukäteen tavaraa postiin, mistä voit sitten noutaa ne niin edelleen, eli vain semmoisia julkisia palveluita sai käyttää. Ja kerron tässä nyt vähän valmistautumisesta. Eli tässä oli maksimiaika oli 14 päivää 14 tuntia startista, kun piti olla Istanbulissa. Kerron tässä pikkusen valmistautumisesta. Ensinnäkin omasta kokemuksestani tämmöiseen hommaan tarvitaan motivaatiota ja kokemusta. On 3 asiaa, jotka on hyvä tietää tällaisesta pyöräilystä, muistaa silloin kun siihen valmistautuu. Ensimmäinen on se, että kyseessä on satulassa istumiskilpailu, ei pyöräilykilpailu. Perillä on ensimmäisenä se todennäköisesti, joka on ollut suurimman osan ajasta satulassa eikä käyttänyt aikaa mihinkään joutavaan niin kuin syömiseen tai tällaiseen, niin kuin, mitä ei voi tehdä pyörän päällä. Jos et ole erityisen hyvässä pyöräilykunnossa, ei haittaa yhtään mitään. Ajat 2 viikossa 3000 kilometriä, niin pyöräilykunto puhuu kovasti. Oma treenaus ei sinänsä liity tähän pyöräilyyn juurikaan. Teen kuntopiirejä ympäri vuoden ja muuten ihan arkipyöräilyä. Tätä osallistumista tulee sitä kautta kuntoon, ei mitään, että juuri tätä kyseistä tapahtumaa varten treenattaisiin jollain tietyllä tavalla. Se on enemmän kiinni siitä, miten käytät aikasi pyörän päällä kuin siitä, että oletko jotenkin teräsmieskunnossa. Siitä ei ole haittaa, mutta ei myöskään varsinaisesti hyötyä, niin kuin tässä tapahtumassa tuli taas osoitettua. Eli tarvitaan rutiinia tehokkaisiin taukoihin, tehokkaaseen toimintaan siellä matkan päällä. Sitten toinen juttu, reitin suunnittelu. Vaatii aikaa, vaatii vaivaa. Tässä siis kaikki suunnitteli omaa reittinsä. Ensinnäkin käytin Garminia navigointiin, tein Gepsis.comissa reitit, tein aivan liian pitkiä reittejä. Garmini sekoaa siinä suunnilleen 200 kilometrin navigoinnin kohdalla. Jouduin puuttaamaan sen, resetoimaan tehdasasetuksiin ehkä 20 kertaa matkan aikana näiden umpisolmujen takia. Erittäin stressaavaa, kun ei tiedä, että missä kohtaa se tilttaa. Se oli tämmönen yksi ongelma. Toinen, olin käyttänyt kävelyohjeistusta Ranskassa reittiä suunnitellessa. Se ohjasi tämmöisille kivoille pikkupeltoteille, mitkä sitten, ne oli kyllä varmasti suorin reitti, mutta ei missään nimessä nopein reitti siellä. Tuommoista keskiyön traktorin uraa siellä sitten välillä ajeltiin. Ja sitten vielä siellä oli 3 kappaletta moottoritieosuuksia, jolle Google Maps ei ollut osannut kiertää niitä niillä asetuksilla, joten sitten jouduin kesken kaiken etsimään vaihtoehtoisia reittejä siellä ollessa. Sitten se, että tuntee välineensä, tuntee niin kuin nämä asiat, mitä ajaessa saattaa tapahtua, muistaa syödä, juoda, levätä. Tässä on oma kojelauta. Polarilla mitattiin sykettä ja matkaa, navigointia ja tehomittauksesta Garminilla. PowerTap, tehomittari on erittäin hyvä apuväline, ei innostu vastatuulessa, ei innostu ylämäessä. Katsoo, että ei mene tietyn tason ylitse, niin ei rasita itseään liikaa. Sitten pyörän valot. Jos olette joskus muinoin pyöräilleet pyörällä ja koitatte tämän päivän valoja, niin ette koe mitään nostalgian häivähdystä näistä vanhoista valoista. Nykyisten pyörävalojen ainoa ongelma on se, että ne pitää suunnata niin, että se ei ole vaaraksi muulle liikenteelle. Teidän oma näkökykynne siellä tiellä on jopa kaatosateessa ihan riittävän hyvä. Eli siltä osin niin kuin, valaistus kyllä pelittää. Mulla oli tuossa toi pikkuvalo vielä lisäksi sen takia, että jos valoihin tulee joku vika alamäessä jossain yllättävässä paikassa, niin sitten ei kuitenkaan mene täysin blankoksi.
Sitten muu pakkausfilosofia. Runkolaukussa aina tarvittavat tämmöiset lisävaatteet. Sieltä löytyy lämmittimet polviin, käsiin, hattu, hanskat, niin edelleen. Ne pystyy ajaessa siitä nappaamaan ja pistämään paikalleen. Tuolla yleistyökalu, työhanska, aurinkolasit. Täältä löytyy ruokaa ajaessa. Sitten tuolla varsinaisessa satulalaukussa työkaluja ja kengät. Jonkun verran muuta ajon aikana tarvittavaa vaihtovaatetta. Sitten mulla oli selkäreppu, jossa oli arkivaatteet ja sitten kaikki mitä tarvittiin tauolla, eli elektroniikan latauslaitteet vastaavat, niin oli mukana siellä selkärepussa. Eli käytännössä kun mä pysähdyin, niin mä voin jättää pyörän sellaisenaan paikalle, käydä ostoksilla, käydä tauolla silloin kun se oli mahdollista ja tulla takaisin, eli ei tarvinnut siinä kohtaa tehdä mitään ylimääräistä. Pakkausperiaate mulla on aina sama, oli sitten 1 päivän tai 2 viikon reissu. Se, että mitä mä pakkaan ja miten, niin on tullut itselle sillä tavalla rutiiniksi, mitä sinne tulee mukaan. Sitten usein multa kysytään, millaista on syöminen. Syöminen tommosella matkalla, tankkaaminen. Tässä on Mike Hallin versio aiheesta. Eli ruokabreveteillä on sekä poltto- että nautintoaine. Ensisijaisesti polttoaine, eli sitä pitää välttämättäkin olla tarpeeksi. Sen pitää olla semmoista, mitä syötte normaalistikin, ei mitään erikoista. Mieluiten tosiaan sellaista, mistä tulee hyvä mieli itselle. Se väkisin syöminen on stressaavaa, etenkin jos se ei maistuu pahalta. Eli tässä on semmosia pieniä niksejä sitten, mitä olen vähitellen oppinut, mitä kannattaa olla. Ja tosiaan, että menee semmoisiin paikkoihin, niin kuin tässä esimerkissä, että on nopea syödä, saa nopeasti ruokaa. Tämmöisiä asioita joutuu miettimään silloin, kun kello käy tapahtumassa koko ajan. Siinä on Stelvion juurelta jogurttia, pullaa, tuoremehua, banaania, meetwurstia, makeisia. Siinä on Kreikasta salaattia ja lihavartaita. Siinä on päästy välillä Sveitsissä hotelliin, vehnäolutta ja pihviä. Siinä on Italian gourmet-lounas bussipysäkillä pizzaa, joka on ollut 3 tuntia repussa. Siinä on Belgiasta hampurilaisateriaa. Siinä on sveitsiläinen gourmet-kattaus huoltoasemalla, 3 pulloa jogurttia, makeisia, lihaa. Siinä ollaan Albaniassa. Siinä kahvia, jogurttia, mehua, vettä, lihaa. Sitten tämmönen luova ratkaisu siihen, miten syödään sipsejä ajaessa. Voi laittaa ohjaustangosta roikkumaan sipsipussin. Majoitusvälineitä mulla käytännössä ei ollut mukana. Mä olin matkan aikana 2 kertaa mä nukuin lautalla, 4 kertaa hotellissa ja loput kerrat ihan vaan tien vieressä. Tässä esimerkkikuvassa toi Saksasta. Nukuin tossa puiston penkillä, taikka mikä tuon parkkipaikan penkki olikaan. Mulla oli kuplamuovia pieni pätkä, jonka päällä mä siinä nukuin, ja tossa toi valkoinen pussikuvassa, niin siellä oli vaihtovaatteet, se toimi tyynynä, siihen vaan oikoseksi, ja sitten kun silmät aukesi, niin takaisin pyörän päälle ja jatkaa matkaa. Hotelleissa oli siis 4 kertaa, siellä mua ei varsinaisesti houkutellut se, että siellä on lämmin suihku ja siellä on pehmeät sängyt, enemmänkin se, että siellä pystyy sujuvasti pesemään vaatteensa ja siellä pystyy lataamaan kaikki sähkölaitteet. Mulla oli 2 kännykkää, 3 ladattavaa valoa, 2 kameraa, varaakkuja, kaikenlaista, iso pino, niin niitä sai sitten ladata kaiken niin sanotusti täyteen sitten yhden huollon aikana siellä hotellissa. Jotkut osallistujista hoiti myös tämän vaatteiden pesupuolen McDonaldsin vessoissa, mutta itse en siihen ryhtynyt. Pikakertaus itse reissusta. Ensimmäinen päivä Lontoosta Doveriin, Murte Kerasbergerin yli Ardenneille. Seuraava päivä Ardennien yli Luxemburgin ja Ranskaan. Seuraava päivä Reinin yli Liechtensteinin läpi Sveitsiin. Siellä 4. päivä Alpeille Davosista Fluelpassin yli. Siellä ensimmäinen hotelliyöpyminen. Sitten
anteeksi, tuossa välissä kahden päivän etappi, noin 28 tuntia Alppien yli. Siinä tää Passo di Stelvio, Mortirolo, Croce Domini, Dosso Alto, alas Kardajärvelle ja takas hotelliin. Sitten siitä jatko Peskaran lähelle Italian rannikkoa pitkin. Sitten siitä Bariin, lautta Albaniaan, Albania, Makedonia, Kreikka. Kreikassa täysi helvetti kulkukoirien kanssa. Siellä on paljon kulkukoiria ja sitten kun ajo keskellä yötä jossain landella, vaihtaa vaihdetta, kuuluu naks, kuuluu wuff, sitten harjoitellaan taas intervalleja vähän aikaa. Mulle ei sattunut mitään pahaa niiden kanssa, mutta monta kertaa ajoin risteyksistä ohitse, kun koirat juoksi perässä, kun olisi pitänyt kääntyä ja sellaista, niin niistä oli vaan tosi paljon riasaa ja todella stressaavaa, kun ei koskaan tiennyt. Ajanut parikymmentä minuuttia, ei tapahdu yhtään mitään, kuuntelee musiikkia, ajan siellä tyhjää tietä pitkin keskellä yötä ja sitten yhtäkkiä alkaakin taas koiralauma ulvoa vieressä. Eli pari päivää Kreikassa, sitten Turkin rajalle, siitä naurettavassa vastatuulessa eteenpäin Istanbulin pohjoispuolella olevaan Belgradin metsään. Siellä sitten olin piirtänyt reitin 10 kilometriä harhaan ja selvisi lopulta, että olisin päässyt vähän nopeampaakin tietä, mutta kiersin sitten vähän pidemmältä reitiltä sinne maaliin. Siellä oli Rumeli-Hisarissa jo muita tullut maaliin siitä kylmää olutta ja juttelemaan mukavia, mitä kaikkea muut oli matkalla kokenut. Tämän vuoden Transcontinentali alkaa lauantaina 9.8. Tällä kertaa lähtiöitä on mukana 101 kappaletta. Mukana on 2 suomalaista. Minä olen siellä taas ja Jukka Virtanen. Osallistujilla on semmoinen paikannuslaite mukana, eli tätä voi seurata reaaliajassa sitten taas elokuussa meidän kirjesakkiakin kiinnostavampaa matkaa Lontoosta Istanbuliin. Kestää 7 päivästä 2 viikkoon näin ensimmäisen kerran kokemusten perusteella. Sitten lupasin vastata vielä kysymykseen, että miksi joku harrastaisi pitkän matkan pyöräilyä. Olen itse tykästynyt 3 vastaukseen aiheesta. Ensinnäkin siksi, että maailmassa on paljon kiinnostavaa nähtävää. Se on erittäin hyvä tekosyy lähteä kiertelemään maita ja mantuja. Mua kiinnostaa historia ja maantiede noin yleisesti. Se, että näkee 2 viikossa poikkileikkauksen Euroopasta, niin on erittäin kiinnostavaa, joten siinä on yksi hyvä tekosyy harrastaa pitkän matkan pyöräilyä. Se on hauskaa eräitä siitleläistä lainatakseni, että stupid ideas make the best stories, eli tyhmistä ideoista tulee parhaat tarinat. Siellä näkee kaikenlaista, kokee kaikenlaista, jokaisen kulman takana on jotain yllättävää. Se, että vaikka tuijottaa maantietä 2 viikkoa, niin siinä kuitenkin näkee myös ympärillään kaikennäköistä hauskaa. Ja sitten ehkä 3. semmonen, mikä ei varmasti päde kaikkiin pyöräilijöihin, mutta pätee minuun, on se, että mä kuljen muutenkin kaikkialle pyörällä käytännössä, niin mun ei tarvitse tätä harrastusta varten hankkia yhtään mitään ylimääräistä. Eli samat välineet, mitä mä käytän näillä matkoilla, niin mä käytän samoja mun omilla mökkireissuilla vastaavilla. Eli ei tarvitse tavallaan panostaa erikseen harrastukseen ja liikkumiseen, koska ne on käytännössä sama asia tässä tapauksessa. Ja myös se, että vähän niin kuin parkourissa ja suunnistuksessa pitkän matkan pyöräilyä varten ei tarvitse rakentaa yhtään mitään. Kaikki infra on olemassa, me käytetään vain olemassa olevia paikkoja ja toki myös pitkän matkan pyöräilyssä verrattuna tosi monen muuhun harrastukseen, niin sen voi käytännössä aina aloittaa kotiovelta. Ei ole semmoisia paikkoja, missä ei voisi aloittaa pyöräilyä kotiovelta, eli siinä oli 3 hyvää syytä, minkä takia minä pidän pitkän matkan pyöräilystä. Mitähän kello mahtaa olla? Onkohan meillä aikaa kysymyksille? Mun aika loppui minuutti sitten, eli jos jollain on tämmöisiä vanhoja kysymyksiä tässä vaiheessa, niin voin vielä vastata johonkin. Odotetaan sen aikaa, että mut häädetään tästä lavalta. Jäikö mitään epäselväksi? Onko jotain semmoisia hyviä nettisivustoja tai reittisivustoja, minkä pohjalta voisi suunnitella noita reittejä? Eli kysymys oli, onko reittisuunnitteluun liittyen hyviä nettisivustoja ja ohjeistuksia
Google Maps ja Street View. Panoramiosta, Flickristä löytyy paikkoja, missä on siis kuvia alueelta. Aika monissa niissä on kuvia teistä. Jos näkee tien kunnon sieltä, niin se riittää. Google Maps ja ihan peruskartat on siis riittävä. Niin kuin paljon sen parempaa en ainakaan keksi, että mitä niistä puuttuisi enää, mikä helpottaisi sitä reitin suunnittelua. Kaikki nämä pyöräilysivustot, bike road coasterit ja niin edelleen, niin sieltä löytyy ihmisten ajamia reittejä, niin sieltä voi käydä katsomassa. Joo, oliko vielä jotain muuta? Jos ei ole, niin kiitoksia. Mainostakaa kavereille huomenna uudestaan kello 12.